No niin, tervetuloa Valmerille tällaisen siirtoikkunan pohdintavideon pariin. Tätä itse asiassa pyydettiin multa, oli tiikeri Tikru Kakkonen tuossa eilen illalla kyseli multa, että milloin sä teet tällaisen pohdintavideon, missä sä oikeastaan niinku käyt läpi sitä, että mitä voisi tapahtua, eikä mitään niinku tämmöisiä recappia. Niin mä ajattelin, että vois tehdä tällaisen vähän niinku sekoituksen tästä asiasta. Eli pikkasen recappia, mitä on ollut. Mulla siis ei ole mitään papereita tässä. Tää tulee olemaan erittäin wing it, mitä asioita, mitä siirtoja mieleen tulee. Eli siis erittäin hyvä video tulossa, kun ei ole mitään valmistautumista tehty, mutta siis tälleen, niin kuin, että voisi vähän spekuloida, että mitä siirtoja on ollut ja mitä siirtoja ehkä tulee tapahtumaan ja mitä mieltä mä oon niistä. Ja ennen kaikkea, mikä monesti unohtuu mun mielestä monilta faneilta, että miten ne siirrot sitten, kun ne tapahtuu, niin miten ne tulee vaikuttamaan siirtomarkkinoihin. Ja eritoten nyt yksi iso siirtosaaga kautta kokonaisuus, mikä mun mielestä tulee lähtemään liikenteeseen tai on lähtenyt nyt jo liikenteeseen, niin siitä on tarkoitus puhua tässä videossa. Mutta siis tosiaan, niin nyt tässä ikkunassa ei nyt mitään järjettömän isoa ole vielä oikeastaan tapahtunut, että okei, Depay meni jo aika alussa Manuun kohtuu hyvällä siirtosummalla ja isolla kohulla. Moni oli Depayn perässä, se asia ratkesi aika nopeasti. Liverpool onnistui nappaamaan pari erittäin hyvää siirtoa itselleen alussa. Milner ja Ingsin siirtosummaa ei vissi ikinä oikein julkaistu. Ja Milnerihan sitten ilmaisella paperilla siirtyi. Ja näistä Liverpoolin siirroista sinne on vissiin Joe Gomez mennyt näiden jälkeen vielä, mutta siis näistä siirroista vielä, niin mä itse näen Ings ja Milner siirron jälkeen vähän kuulin kautta näin sellaista pientä naureskelua siinä tapauksessa muutamalta Arsenal-kannattajalta, että no tos tällaisia Liverpoolin siirtoja, että paskaa, mutta mun täytyy sanoa kyllä, että mä oon nyt pikkasen eri mieltä, varsinkin Milnerin ilmaisesta siirrosta, koska mä oon kuitenkin nyt aika monta vuotta tässä saanut katella Cityn kannattajana Milnerin pelaamista, ja kyllä mun täytyy sanoa, että Liverpool teki erittäin hyvät kaupat. Ja saa lähteä haastaa siellä kommenteissa, mutta mun mielestä Milneri on yksi liigan parhaimmista yleispelaajista. Ja siis en mä tiedä, mun mielestä niin kuin aivan loistava kaappaus. Kuitenkin sen verran moni seura, mun mielestä Arsenal myöskin oli kiinnostunut Milneristä jossain kohtaa, että sinänsä aika outoa naureskelua siitä, että miten se Milner nyt sitten päätyi. Ehdottomasti olisin pitänyt mieluummin Cityssä, mutta kerran kaveri halusi sitten ehkä vähän takuuta siitä, että pääsisi sinne keskelle pelaamaan, niin mä uskon, että se pystyttiin paremmin takaamaan poolissa kuin Cityssä. Ja sitten, no Danny Ings nyt tietysti vähän on semmoinen arpa, koska on yksi hyvä kausi takana, että mihin se Ingsin taso loppupeleissä, sitten isoissa peleissä riittää näin pääsarjatasolla, mutta nyt sen näkee ja joskus nämä pienet gamblet toimii. Jos nyt olisi vielä odottanut ja Ings olisi pelannut toisen hyvän kauden, niin todennäköisesti Liverpool olisi saanut maksaa vielä enemmän kilpailijoita mukana. Että tämä on nyt vähän tällainen siirto, mistä mä periaatteessa ymmärrän tällaisen tietynlaisen kritiikin Liverpool-maiseksi siirroksi, mutta kyllä mä näkisin, että tällä on kuitenkin mahdollisuus onnistua tällä Ingsillä. Joe Gomezista mä en sano mitään, koska en tiedä hirveästi kaverista mitään. Mutta siis Liverpool aloitti kyllä vahvasti ja nopeasti tämän siirtomarkkinan homman. Ja nyt mitä on ollut tässä isoimpia kauppoja. Totta kai voisi puhua Pogba-kaupoista ja voisi puhua vaikka Sterlingin kaupoista ja niistäkin varmaan sanoin jotain tässä videolla. Mutta mikä nyt näyttää todennäköisimmiltä, mikä lähtee toteutumaan, niin tämä maalivahti tällainen, mites mä nyt sanon, no nyt on sana hukassa. Siis tällainen kolmiodraama, jossa on ollut mukana Manua, Tottenhamia ja Realia. Elikkä siis De Gean siirto pois Manusta on ehkä tää ensimmäinen kivi, joka on laittanut vyöryn liikenteeseen. Että Reali on ylipäätänsä lähtenyt haluamaan De Geaa riveihinsä. Ja nyt
mä näkisin, että tässä on nyt semmoinen ensimmäinen liike tapahtunut siihen, että tämä vyöry lähtee oikeasti liikenteeseen. Elikkä Chehin huhuttu kauppa Arsenali, vaikka siitä ei vissi ihan vielä sitä virallista tietoa tullut, mutta kyse on ilmeisesti enää siitä, että Chelsea ja Arsenal neuvottelee tilanteesta siellä. Ja minkä takia tämä nyt kauppa on mun mielestä tämmöinen kivi, vaikka tämä kumpikaan näistä seuroista ei kuulu tähän draamaan ikään kuin, niin se johtuu siitä, että tavallaan kuitenkin Manu on ehkä vähän kyttäillyt, että mikä se Chehin tilanne on. Ja nyt kun Cheh lähtee sitten Arsenaliin, Arsenal voitti tämän Cheh-kilpailun, niin mä uskon, että nyt tulee tapahtumaan sellainen liike, että Manu tulee tekemään tarjouksen Hugo Lloris'ista kenties jo tänään, kenties tulevina päivinä tässä. Ja se tulee tarkoittamaan sitä, että mikäli Tottenham hyväksyy sen tarjouksen, en kyllä usko, että ensimmäinen tarjous tulee menemään läpi, koska Tottenham tietää, Daniel Levy tietää siellä Tottenhamin toimistolla, että nyt me ollaan hyvässä neuvotteluasemassa ja me voidaan käytännössä pikkasen nyt yhtään jopa Manulta tässä tilanteessa, koska ei Tottenhamilla ei ole mitään äkillistä tarvetta nyt myydä periaatteessa Lorissia, että se on tässä tilanteessa Manu, joka menee sinne ovelle hattu kourassa, että meiltä olisi nyt lähes tässä ykkösmaalivahti, että tarvittaisiin nyt kova kassari tilalle, että mitä te sanotte hinnaksi, melkeinpä näin se on. Niin kyllä mä näkisin, että tavallaan Manu todennäköisesti joutuu maksamaan tässä enemmän, mitä ne haluaisi oikeasti pistää tähän kauppaan. No totta kai, milloin nyt nykyjalkapallomarkkinoilla ei sitten joutuisi maksaa ylihintaa monissakin diileissä, mutta kyllä tämä väkisikin taitaa mennä siihen. Mutta sitten tähän maalivahtiosuuteen liittyy yksi toinenkin mielenkiintoinen osa-alue. Nimittäin se, että Manukin on nyt ollut ovella kettu. Ei pelkästään anneta sitä oveluutta sinne Daniel Levyn ja Tottenhamin suuntaan, vaan annetaan pikkasen Manun toimistollekin krediittiä, mikäli nämä huhut pitää paikkansa. Nimittäin Manun toimistolta olisi nyt ilmoitettu mahdollisesti Realille, että okei, jos te haluatte David De Gea, niin me halutaan siinä kaupassa Sergio Ramos. Ja tämä nyt olisi tietyllä tapaa sellainen ratkaisu näihin Manuun liittyneisiin huhuihin, jossa on pohdittu siitä, että mistä Manun puolustukselle tällainen liideri. Ja okei, Ramosin ollessa se liideri, siihen liittyy pieniä riskejä, uskokaa tai älkää, vaikka kyseessä on maailmanmestari ja kaiken voittanut mies käytännössä, niin tähän liittyy pieniä riskejä, josta voidaan puhua kohta, mutta siis mun mielestä tämä on aika ovelaa kaupantekoa Manun toimistolta, ja riippuu vielä vähän, että miten tämä diili saataisiin sovittua, niin tästä voidaan laittaa aika hyvätkin pisteet vielä Manulle sinne toimiston suuntaan. Nimittäin kyllä mä näkisin, että Manu yrittää varmaan saada tämän kaupan silleen, että ne pistää De Gean sinne ja sitten ne ehkä koittaa vielä saada rahaa välissä. Okei, De Gealla on tämä, että sillä on käytännössä vuosisopimusta enää jäljellä. Ja nyt on viimeinen hetki Manulla saada mitään hyötyä kaverista irti siirtojen puolesta, mutta jos ajatellaan sitä, että missä kohtaa uraa De Gea on ja millaisen kauden se on pelannut, niin mun mielestä jos Manu myy De Gea, niin niiden pitää saada oikeasti hyvä diili siitä, koska se on melkein sitten jo huonolla diilillä enemmän vörtti pitää se David siellä Manussa vielä sen yhden kauden ja päästä sitten ilmaisella siirrolla vaikka pois, koska huonolla diilillä, jos tässä nyt tehdään sellainen diili, että okei, De Gea lähtee sinne Madridin suuntaan ja Sergio tulee tänne päin ja sitten De Gea mukana lähtee vielä joku isosalkullinen rahaa Manulta reaalikassaan, niin kyllä mä sitten näkisin, että tässä siirrossa niinku hävittiin. Mutta mikäli Manu onnistuu tekemään tämän sillä lailla, että ne saa rahaa nyhdettyä, niin silloin se Loris-kauppakaan ja ne Daniel Levyn vaatimukset siellä hattukourassa olevalle Manulle, niin ne ei tunnu enää ollenkaan niin pahoilta, koska sitä siirtoa pystytään rahoittamaan tällä kaupalla. Ja nyt siellä varmaan moni sitten miettii, että mitä sä Valveri oikein sekoilet,
et taida oikeastaan tästä jalkapallotaloudesta ymmärtää paljon mitään, kun pitäisi vielä Sergio Ramosin lisäksi rahaakin laittaa menemään pelaajasta, jolla on vuosisopparia enää jäljellä, niin en mä tiedä. Siis mun mielestä vaan mä oon sitä mieltä, vaikka mä nyt oon City-kannattaja periaatteessa ulkopuolinen, niin mun mielestä Manun ei kannata sitä myydä, jollei ne saa hyvää diiliä. Koska mikäli De Gea pelaa yhtä loistavan kauden, mitä viime kausi oli, niin ne voittaa siinä selkeästi enemmän kuin että ne nyt sitten vielä maksaisi tavallaan siitä Ramosista. Koska Ramosiin liittyy Englannin kentillä kuitenkin riskejä. Mä en ihan tarkkaan tiedä sitä, että minkä tasoinen toi Sergion englannin kielen taito nyt on. Mä veikkaan, että se ei ainakaan kovin hyvä ole. En muista, onko koskaan kuullut edes haastattelua Ramosilta englanniksi, onko minkäännäköistä kielitaitoa. Totta kai Manussa on englannin kielen taitoisia, joo. Siis espanjan kielen taitoisia pelaajia, siellä on Mataa ja siellä on Rojo ja Di Maria, pystyy puhumaan varmasti espanjaa ja näin poispäin, mutta niinku, kyllä mä näkisin, että siihen silti liittyy pieniä riskejä, koska Ramosin on nimenomaan tarkoitus tullessaan olla se puolustuksen johtaja. Ja jos sä meinaat johtaa sitä puolustusta, niin sulla pitää olla jonkunnäköinen ote siihen muuhun linjaan. Tuleeko se ote sitten pelkästään sillä presessillä, että Ramosi huitoo ja viuhtoo ja ohjaa siellä, vai pitäisikö sen, no kyllähän kielen oppii, ei Ramos nyt vielä niin vanha ole, etteikö se voisi kieltä oppia. Mutta anyways, niin kuin näin ensimmäisen kauden osalta siihen liittyy mun mielestä riski, jolloin välttämättä Manun ei kannata sitä riskiä niin kuin ikään kuin vielä rahoittaa. Että se on niinku tavallaan se juttu, mitä siellä varmasti pohditaan aika kovasti, ja tämä siirto voi venyä aika, tai nämä siirrot voi venyä aika myöhäisellekin tonne, vaikka niitä nyt jo hierotaan kovasti, niin se voi olla sinne ihan siirtoikkunan loppuun, milloin nämä saadaan sovittua nämä jutut. Ja niinhän se yleensä menee, että silloin tulee lopussa hirveä spurttia. Mä oon joskus unelmoinut siitä, että mä saisin pidettyä vaikka sellaisen striimin, siis meikäläinen live-striimaisi joskus just tälleen niin kuin siirtoikkunan viimeisenä päivänä, milloin mä niin kuin periaatteessa koko ajan itselleni fiidaisin niitä uutisia, mitä tulee. Ja sit mä pitäisin siis samalla striimiä auki ja niistä voi sitten höpäjää, mutta en tiedä, tulisiko se olemaan kovin järkevä toteutus. Ei nyt välttämättä kuitenkaan kukaan ehkä jaksa sitä katsoa, kun mä pelaan jotain ja selitän sitten samaan aikaan ja koko ajan jotain siirtohommia. Mutta en tiedä, sitä voi joskus yrittää katsoa, että jos tässä kesän lopulla niin tekisi ja taas menee metro, perkeleen metro siellä. Niin näin. Mutta siis, että se on mietinnässä se siirtoikkuna homma, että se olisi joskus ihan hauska kokeilla sille, että miten se toimisi. Mitä sitten muuta näitä isoja siirtoja, paljon liittyy Cityin isoja siirtoja Englannissa, koska homegrown sieltä pitäisi täyttää, ja sen tietää Liverpool, sen tietää Arsenal, tämänhetkiset kauppakumppanit kautta kauppahieromakumppanit Cityn kanssa. Molemmat on aika kovaa hintaa pyytäneet Sterlingistä ja Wilshireista, ja mä en nyt ole ihan varma, että mitä siellä nyt taas Pekiristain oikein miettii tää vanha Barsa-kuru, nimittäin mä en ihan ymmärrä, että minkä takia Mika Richards piti päästä ilmaisen siirrolla Aston Villaan, ja sit seurassa pidetään kuitenkin pakari Saniaa, joka niinku nyt välttämättä ei mitenkään hirveästi vakuuttanut tuolla ensimmäisellä kaudellaan, niin minkä takia oikeesti Maikahin ei voitu ottaa siihen rotaatio right backiksi. Joo, silloin on ollut loukkaantumishuoli, mutta siinähän se olisi ollut heti naps. Yksi homegrown paikka tavallaan squadissa, mikä ei ollut viime kaudella paikan päällä täyttämässä sitä omaa slottia, niin miksei näin? Et mä en tosta nyt ehkä ihan tiedä, että mitä siellä Pellegrini ja Pekiristain ja kumppanit oikein on sitten miettineet. Ja nyt tosiaan tämä on johtanut siihen, että Liverpool ihan pyytää Sterlingistä 50 miljoonaa Cityltä, ja mä en, vaikka Raheem on erittäin lupaava pelaaja, niin mä en jotenkin toivoisi, että tohon oikeesti mentäis.
ei ainakaan ennen kuin tätä nyt on saatu siistittyä tätä Cityn omaa rosteria. Tämä on joka kesäinen juttu aina Cityltä, että nyt pitäisi saada näitä vanhoja pelaajia myytyä, ketä nyt ei niin paljon, niin kuin, kenelle ei niin paljon ole käyttöä. Tsekosta on puhuttu monena kesänä tämmöisenä pelaajana, ja monesta muustakin pelaajasta välillä jopa Nasri on esiintynyt, että pitäisikö olla jo lähdössä aikaisemminkin. Ja nyt näyttää taas siltä, että tyyli ainut lähtiä, joka nyt josta ollaan saamassa jonkunnäköistä korvausta, kunnon korvausta, olisi Stevan Jovetic. Mä en nyt ihan taas niin kuin tiedä, että onko se oikeasti vaan näin, että pelaajat ei vaan suostu lähtemään sen palkkapussinsa takia. Et se on Citylle tosi vaikea niin kuin koittaa miettiä näitä siirtohommia, kun hommataan isolla soppareilla jätkiä sisään ja sitten edellisiä ei vaan saada niin kuin ulos millään tavalla. Et sen takia mä ehkä ymmärrän tässä, kun Wilshere-kaupan suuntaan on ehdoteltu taas semmoista, että jos olisi joku, olikohan se 30 vai 40 miljoonaa puntaa ja sitten siihen päälle vielä Edin Tsekos, no sehän tuntuu tietysti varmaan muiden seurojen kannattajilta. Ja tavallaan itsestäkin tuntuu, että tämähän on ihan idiotitouhu, että okei, minkä takia näin paljon annettaisiin Arsenalille ja totta kai ne nauraa matkalla pankkiin, jos ne tämmöisen diilin saa. Mutta jos näistä Tsekoista ja sun muista ei niin oikeasti päästä millään muulla tavalla eroa, että ne upotetaan johonkin muihin diileihin, niin sit siitä täytyy vaan tehdä tappioa, koska ei tää, niin kuin, tää on ihan typerää, että näille jätkille maksetaan tämmösiä palkkoja, ja ne ei oikeastaan edes tee siellä seurassa mitään. Mä en itse näe, että Tsekolla on hirveän iso rooli ja tarjolla ensi kaudeksi, minkä takia näin, niin mä toivoisin, että Kelechi ihan Nacho saisi sieltä Junnu puolelta pikkasen näytön paikkaa jo ykkösjoukkueeseen, ettei sille kävisi niin sanotusti John Guidetti, joka nyt on ilmeisesti sitten lopullisesti lopahtanut talenttina. No, sillä totta kai oli niitä omia loukkaantumishuoliaankin monena kesänä, mutta nyt on tavallaan Guidetti tähti vähän niin kuin sammunut ja en tiedä mitä kaverille sitten käy loppupeleissä. Mut ainakaan siis tämmöisiä hyviä talentteja, niin kuin Ihan Nacho ja Deneijer, niin ei näitä saisi jättää niin kuin kokonaan käyttämättä tavallaan, että meillä oli tämmönenkin, mutta ei me oikeastaan annettu sille mitään saumaa, että tämmönen mua vähän pelottaa, vaikka sitten on hirveästi panostanut tähän infrastruktuuri, en mä tiedä, vaikeita sanoja Valmerille, mutta niin kuin, siis panostanut tähän, että seuran organisaation rakenne olisi parempi myös tulevaisuuden pelaajia varten. Mutta sitten kuitenkin Khaldun El-Mubarak kantaa semmoisia lausuntoja, että joo, että se voi olla aika vaikeeta näyttää meidän junnujen päästä ja meidän ykkösjoukkaisiin. Totta kai se on vaikeeta, mutta kyllä ne pitää ne parhaat yksilöt sieltä niinku poimia ja antaisi jonkunnäköinen sauma niinku siihen yritykseen. Posa sai sen puoli vahingossa sen takia viime kaudella, kun sieltä kaikki loukkaantui, niin jonkun oli pakko mennä pelaamaan sitä paikkaa. Se oli sitten Poso, mikä oli Posolle periaatteessa väärä pelipaikka. Mutta joo, ettei me ihan City-videoksi, mitä tänne ei ollut tarkoitus olla, niin ei varmaan City-asioista tässä kohtaa sen enempää. Arsenalista on pakko tosiaan sanoa vielä tosta, että nyt kun ne nappasivat ton Chehin, ja jos ne onnistuu välttämään isot loukkaantumiset, saa vähän rahaa pätäkkää vielä tosta Cityltä tosta Wilshere-kaupasta, niin silloin mä näkisin, että hankkiessaan yhden hyvän kärjen, Euroopan huipputasolla olevan kärjen, niin silloin se tekee Arsenalin tämmöisestä title challengeista vielä huomattavasti uskottavamman, jolloin ne voi olla todellakin lähellä sitä mestaruuden tavoittelua, mutta katsotaan nyt, miten tämä kesä tulee tässä vielä etenemään. No, mitä nyt voi sanoa sitten Chelseasta? No, ehkä sen verran, että kyllä varmasti Mou siellä pohtii vahvistuksia ja pohtii, että miten squadia pitää muuttaa. Että siellä mun mielestä on pohdittu jopa niin kuin Cuadradonkin kauppaamista nyt jo ulospäin, Salahia ulospäin, koska kiinnostusta kuitenkin löytyy. Niin varmasti jos näitä kauppoja tullaan ulospäin tekemään, niin Mou tulee
tulee sitten liikkumaan sen mukaan. Ja Falcao on lainahan nyt Chelseain, tai Falcao on menon Chelseain, tuntuu aika varmalta tällä hetkellä. Ja se on mielenkiintoista nähdä sitten, että miten Moussa El Tigren pelaamaan. Tuleeko se sama vanha Portosta ja osittain Monakonkin ajalta tuttu El Tigre takaisin? Sehän ei ole enää mikään nuori mies, mutta kyllä mä en usko, että sillä on vielä yksi kukoistus kevätkausi voi olla, jos loukkaantumista pysyy poissa tieltä. Mitäs muuta vielä mainittavaa? Olisiko jotain? No, Barça nyt onkin ainakin Alex Vidalin, mä en tiedä, onko muuta vielä itse asiassa julkaissutkaan, ei mun mielestä. Ja Barsan Alex Songin perässä ainakin on Chelsea ja City, koska mä näkisin, että molemmat seurat varmaan laskee, että ettei uskota, että Barsa pyytäisi hirveän kovaa siirtosummaa Songista, jolloin sitten olisi ehkä mahdollista selvitä jollain alle 15 miljoonan siirtohitillä siitä. Ja se olisi kuitenkin ehkä varsinkin kannalta edukasta, koska Songillahan ei tule tekemään todennäköisesti enää yhtään mitään. Mä luulen, että Songin viimeinen peli Barcelonan paidassa joka tapauksessa on pelattu, jolloin sitten olisi ehkä niiden kannalta järkevämpää päästää kaveri pois. Mä en usko, että se ainakaan West Ham on Slave Bilicin valmennuskaudesta huolimatta sitten kuitenkaan enää Songin perässä. Ja olisiko sitten vielä jotain mainittavaa? No ehkä Kondogbian siirto Monakosta Interiin, joka ilmeisesti on ainakin kohtuu varma. Kyllä se taitaa olla jo varma. Se oli pikkasen yllätys itselle kyllä, että Kondogbia valitsi sitten kuitenkin Serie A:n. Ehkä se kertoo siitä, että Serie A:lla voi olla vielä tällainen nousukausi tulos sitten vetovoimassa suhteen, vaikka palkat ja rahamäärät ei siellä päin olekaan ihan niin suuret. Mutta kyllä kuitenkin tällainen talentti, mitä ympäri Eurooppaa on niinku haluttu ja seurattu, niin semmoisen siirtyminen sitten Inter Milanin tavallaan on aikamoinen boosti mun mielestä Milanin uskottavuudelle. Varsinkin kun molemmat milanolaisseurat on pikkasen ollut tässä niin kuin viime kausina silleen vähän niin kuin, että mitä näiden suuruudella niin kuin tapahtui, että se vähän, ne on vähän niin kuin molemmat pudonneet kelkasta Italiassa. Niin sinänsä aika iso yllätys mulle, että mun mielestä siirto Monakosta Interiin nyt ei niin iso askel tavallaan tikapuulla ylöspäin ole, että laskiko Kondogbia sitten, että se ei ole vielä valmis. Tekikö se fiksun urasiirron itsensä kannalta? Kenties teki ja mielenkiintoista nähdä, miten tulee sitten pelaamaan Interissä. Voi olla nyt, että meikäläinen jättää tämän pohdintavideon tähän. Mä en edes tiedä, kauanko mä nyt oon puhunut, mutta mä näkisin, että mä tässä kohtaa ainakin nämä isoimmat ja mielenkiintoisimmat siirrot, vaikka mä et koskenutkaan Pogban ja De Bruynen tilanteisiin vielä ollenkaan, niin tässä kohtaa ehkä hyvä jättää homma tähän, että tulee sitten muillekin videoille jotain miettimistä ja kenties lähempänä sitä deadline data, kenties sitten kauden alun jälkeen tai just ennen alkua, niin jotain videoita, kenties tiikeri Manu pohdinnassa, katsotaan saadaanko lehkeriäkin suhteteltua sinne, sitten nämä meidän Rimasetien Liverpool-äijät, nekin voisi olla ihan mielenkiintoinen kombinaatio saada meikäläisen videolle höpisemään. Tämmöistä kaikkea voisi olla luvassa näin tulevaisuudessa. Mutta oikein paljon kiitoksia, kun katsotte tämän täysin Wing It-videon, missä tuli monta hiljaista hetkeä, koska mä mietin, että mistä puhutaan seuraavaksi, mutta eikä se haittaa. Se nyt oli, kerroin tämän konseptin video alussa, niin menkää nyt sitten tällä näin. Oikein paljon kiitoksia ja nähdään sitten niin seuraavien videoiden parissa. Moi moi!